Ja täällä on kyllä kulkenut hienosti peli. Kiekko Vantaan paidassa, ylisuutalla laukaus ensimmäisen vastaan tuli ja laukauksen Hokilla jää. Loistopaikka maalin eteen, hieno torjunta ja se on Helomaan ensimmäinen Kiekko Vantaassa. Irtokiekko korjataan parempaan talteen. Täältä tulee toinen debytantti, Dani Scheiman, oikealla laidalla. Laukoo maalin taakse Forsbergin jaloissa. Siinä on paikka isokuortilla. Paha kiekon menetys Forsbergiltä. Kulmassa Sivonen. Menettää kiekon. Sotkuinen tilanne, josta Maansaari jää lopulta hallitsemaan kiekkoa. Nätti syöttö maalin eteen. Jälleen loistopassi, laukaus ja sitäkin kauniimpi torjunta. Tässä vielä tämä upea kuvio. Hieno lähtysyöttö maalin eteen Lentämäelle, joka malttaa vielä syöttää eteenpäin. Kiekko vihdoin keskialueen puolelle. Niko Mikkola vastahyökkäykseen ampuu kiekon ränniin. Korjus tuoreena vaihtopenkiltä. Todella hieno vaihto Hokilta. Parviainen kaartaa maalin eteen ja pakottaa kiekon sisään. Upea vaihto Hokilta. Sieltä tulee nälkäistä pelaajaa kentälle. Mykkänen nappaa kiekon haltuun, tunkee alueelle. Mykkänen laidassa, Rautiala taklaa hänet jään pintaan. Menettää kuitenkin kiekon Jokinen laukoo ja eleetön hanska torjunta Helomaalta. Mykkänen kulmassa. Mykkänen pelaa maalin taakse Tiuraniemelle, joka löytää korjuksen B-pisteen kaarelta. Loisto kuti, loisto torjunta. Kiekko lipuu siniviivaan, Laukkanen ei saa pidettyä korjusta aisoissa. Korjus, korjuksella paikka, loisto laukaus ja ripari menee ohitse. Kiekko irti ja vastahyökkäykseen Nordgren. Syöttää vasempaan laitaan Kangasniemi, siinä on paikka ja siellä on. Kiekko Vantaa vihdoin ja viimein. 54 minuuttia pysyi Eetu Niemisen maali puhtaana, mutta vihdoin ja viimein Kiekko Vantaa avaa tulen. Hyökkäyspään aloitus, voittokiekko Vantaalle. Matilaisen paikka kilahtaa tolppaan. Tästä lähtee kiekko Vantaa ensimmäiseen hyökkäykseen tällä jatkoajalla. Jättösyttö Nordgrenille epäonnistuu ja yksi virhe ja se on siinä. Korjus pääsee karkuun. Mitä keksii Korjus? Korjus ujuttaa tunnelista kiekon sisään ja tämä kiekkoilta on siinä. Korjuksen toinen tehopiste tänään. 1+1 jää Vantaalta taskuun. Upea maali Julius Korjukselta.